Hei, anteeksi Ella, mutta minne päin meidän pitäisi mennä? Tänne päin! Tänään me päästään tutustumaan Kyrön kokousmahdollisuuksiin. Tervetuloa kokoustamaan Kyrön Tislaamolle. Täällä mahtuu kokoustamaan noin 60 hengen porukka. Täältä löytyy kaikki onnistuneen kokouksen elementit ja jopa hieman enemmän. Täällä Kyröllä me halutaan, että myös kokouskin voi olla semmoinen ikimuistoinen tapahtuma sille hyvällä tavalla. Joten me yhdistetään myös meidän kokouspaketteihin tislaamokierrosta ja tastingia, jossa pääsee näkemään ja kuulemaan, että mitä me täällä oikein touhutaan. Kyröllä me yhdistetään myös ruokailu meidän kaikkiin tapahtumiin. Oli sitten kyseessä lounas, illallinen tai vaikka ihan perinteinen kokoustapahtuma. Meillä saat täällä palvelua niin suomeksi kuin englanniksikin. Onnistuneen kokouksen tai tilaisuuden jälkeen kannattaa suunnata Kyrö-shoppiin ja hankkia mukavat tuliaiset kotiin viemiseksi. Nähdään siis Kyrön Tislaamolla Isossa Kyrössä.